Kouvolan kirjastoauto Thesaurus on pysähtyneenä parkkipaikalla. Sisällä villirilli nukkuu. Hän rapsuttelee viiksiään. Villirilli herää. Oi, mikä mahtava päivä tänään! Tänään minä haluan olla kuningas! Villirilli istahtaa kuljettajan tuolille. Ai, täällä on upea valtaistuin kuninkaalle. Oi, miten paljon nappuloita. Tässä minä voin istuskella ja odotella sitä kirjastoauton kuljettajaa. Ja kun se tulee, niin minä kerron hänelle, että tänään minä olen kuningas. Moi, Villirilli. Moi, Teppo. Arvaas mitä? Minä ajattelin olla tänään kuningas. Jos sä olet kuningas tänään, niin silloin tehdään niin kuin sinä tahdot. Niin tehdäänkin. Ja tiedätkö, mitä minä tahdon? No. Minä tahdon ajaa tätä autoa. Onko sulla ajokorttia? Villirilli näyttää hämmästyneeltä. Ei, mutta minulla on yksi tosi hieno kortti. Nimittäin tämmöinen. Tämä on kirjastokortti. No se on hieno, se on ihan sun näköinen. No se olen minä. Kuinko tällä ajaa? Ei voi. Kirjastokortissa on Villirillin kuva. No, ehkä sinä sitten ajat, mutta minä päätän, mihin me mennään. Sovitaan näinkin samaistetta. Hyvä. Thesaurus lähtee liikkeelle. Auton seinustalla on paljon dinosauruksien kuvia. Thesaurus ajaa inkeroisten sillan yli. Auto saapuu Ankkapurhan kulttuuripuistoon. Villirilli ja Teppo tulevat ulos autosta. Kuule, Teppo, mulla on ihan kauhea nälkä. Nytkö jo? No niin, mun tekis mieli kalaa. Kävipä hyvin. Tässä on Ankkapurha ihan vieressä. Se voit mennä sinne onkin. Jee! Kirjastolla on onkivapoja. Ole hyvä. Ohoho! Wow! Hienoa! Mä lähden heti kalastaa. Ja minä otan sinua täällä. Villirilli lähtee onki kädessä kohti onkimispaikkaa. Metsän läpi, suoraan veden äärelle. Ankkapurhan koski virtaa vuolaana ja voimakkaasti. Villirilli saapuu onkikädessä veden äärelle. Hän yrittää etsiä oivaa onkimispaikkaa, mutta paikkaa ei tunnu löytyvän. Villirilli yrittää onkia. Villirilli näkee vedessä jotakin jännittävää ja lähtee takaisin autolle. Onkivapa kaatuu maahan. Kuule, Teppo! No? Siellä oli ihan valtavan iso kala. Siis ainakin siis metrin mittainen. Ja mä luulen, että se saattoi olla kissakala. Voiko olla? Voi. Onko siellä mitään kalakirjaa? Kuinka ollakaan, täällä on just sopiva kalakirja sulle. Wow! Kuule, nyt mä tarkistan, että onko se kissakala. Kissakalat. Eli merikissat elävät pohjoisilla merialueilla. Ei se ollut tää kissakala. Kyllä se oli sit varmaan joku hauki. Tiedätkö, Teppo, muuten mitkä ovat maailman hitaimpia kaloja? En. Ne on merihevoset. Eikä niillä ole hampaita, eikä mahalaukkua ollenkaan. Tiedätkö, millä meren elävällä ei ole ollenkaan aivoja? Tiedän, meduusoilla. Niin, ei olekaan. Mutta ei ole kyllä meritähdilläkään. Mutta meritähdillä on silmä jokaisen sakaran kärjessä. Mieti sitä. Ja tiedätkö, millä kalalla on enemmän aivosoluja kuin meillä teillä ihmisillä? En. No kuulee, mustekalalla. Oho. Joo, ja suurin osa sen aivosoluista sijaitsee lonkeroissa. Se ajattelee, haistaa ja maistaa lonkeroilla. Ihmeellistä. On, ja sillä on kolme sydäntä. Ja arvaa,
Tiedätkö, minkä kalan sydän on henkilöauton kokoinen? Sinivalaan. Niin, niin on. Ja niillä on napa. Hassuja juttuja. Tää on kyllä ollut ihan tosi hyvä päivä. Melkein täydellinen. Nyt kuule, jos mä saisin vielä kiivetä puuhun, niin sit tää olisi ollut kyllä oikein loistopäivä. Puuhun kiipeäminen on vaarallista, tiedätkö sen? Mut kissa voi temppuilla muutenkin kuin kiipeämällä puuhun. Voi vaikka mennä Kuusankoskelle sirkuskoulu bravuuriin. Niin joo, sirkuskoulu bravuuri. Hyvä idea! Mennäänkö? Mennään! Kirjastoauto lähtee jälleen liikkeelle. Auto ajaa pois ankkapurhasta. Ympärillä on peltomaisemaa. Sirkuskoulu bravuurin kyltti. Täällä sitä nyt olla. Sirkuskoulu bravuuri. Minä menen. Keltainen talo, pihassa muutama auto. Villirilli saapuu etuovelle, koputtaa oveen ja menee suoraan sisään. Hän on saapunut suoraan bravuurilaisten harjoituksiin. Villirilli on ihmispyramidin alimmainen osa. Lapset taputtavat. Lapset tekevät kärrynpyöriä. Villirilli menee jonon jatkoksi. Hänkin yrittää tehdä kärrynpyörän, mutta käytännössä hän ottaa vain hieman maasta tukea. Lapset nauravat ja näyttävät ihmettelevän villirillin toimintaa. Jaha, sit laitetaan tällä tavalla. Villirilli koittaa tasapainotella lautasta kepin nokassa. Kaikki harjoittelevat erilaisia jumppaliikkeitä. Lapsi seisoo päällään. Lapsi tekee kuperkeikan. Villirilli tekee myös kuperkeikan. Se menee hieman pieleen. Villirilli trampoliinilla. Villirilli hyppää hauskasti patjalle. Lapset nauravat ja taputtavat. Hetken päästä villirilli nousee patjalta ja tekee hauskan jumppaliikkeen. Villirilli tekee kuperkeikan kohti kameraa. Täällä oli tosi hienoa olla ja kaikista hauskinta tänään tässä temppupäivässä. Oli ne kaikki 10 uutta temppua tietenkin, mitkä minä näin, mutta en vielä ihan oppinut. Mutta kun minä harjoittelen oikein kovasti, niin sitten minusta tulee kyllä mestari. Autossa Teppo laittaa kirjoja järjestykseen. Mikä mukava päivä mulla on ollut tänään. Mä oon oppinut ihan hirveästi kaikkea uutta ja ollut niin paljon touhua. Kiitos kun olet kuskaillut mua ympäri Kouvolaa, mut nyt tiedätkö, mä oon ihan rätti väsynyt. Mulla on sulle ehdotus. No? Se voisit mennä hetkeksi lepäämään ja lukemaan vaikka kissakirjaa. Joo, tuo kuulostaa hyvälle. Mä tonne pedälle oikomaan ja minä toin sulle tästä kissakirjan, niin pääset rentoutumaan. Joo. Villirilli menee auton takaosaan makaamaan. Mä olen ihan poikki. Täällä on tällainen kuin katukatti Bob. Se on liikkuva kissa niin kuin sinäkin. Ole hyvä. Kiva, kiitos. Vielä jatkamaan omia hommia, niin lepääs siesi. Villirilli jää lukemaan kirjaa. Tesaurus on parkissa. Villirilli nukkuu. Tuotanto, Kouvolan kirjasto. Työryhmä, Toni Ahola, Aki Lankinen, Anne Patrikainen, Sirpa Salonen, Hanna Savolainen, Teppo Seppinen, Tommi Yläoutinen. Musiikki- ja äänitehosteet, Pixabay, Yle Tehostearkisto. Kiitos Sirkuskoulu Bravuuri, Kouvolan kaupungin logo.